Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Kreikan kovat otteet Turkin rajalla herättävät ihmetystä. Miksi herättää? Koronavirukset ja kaikki on valloillaan tuolla noin. Ja silti nämä Suomen suvakit ihmettelee, minkä takia rajat pitäisi laittaa kiinni. Eikä pelkästään koronaviruksen takia, vaan kaikkien laittomien maahanmuuttajien takia kanssa. Laittomat ulos, rajat kiinni. Suomen rajavartiostolaitos. Emme toimi samalla tavalla. Suomi on valmis auttamaan pakolaisaallon keskellä olevia Kreikan rajavalvoja. Kreikka pyysi maanantaina Euroopan raja- ja merivartiosto Frontexilta apua Turkista tulevan pakolaisaallon hallintaan. Jos toi on samanlainen kuin 2015, niin Suomi on kusessa. Mä en ymmärrä, minkä takia näille vitun aivovajaa älysille ei ymmärrä me jakeluun mikään näistä asioista. Korkelle kun laittaa veren kiahun näitä saatana suvakkeen vitu ajattelumaailma. Frontex aloitti operaatio maanantaina ja Suomi ilmoitti samana päivänä, että se on valmis auttamaan Kreikkaa rajavalvonnassa partioveneen ja 30 rajavalvonnan voimin. Samaan aikaan Kreikan aluevesiltä on välitetty TV-kuva, jossa Kreikan rajaviranomaiset kohtelivat Kreikkaan pyrkivää pakolaisia melko kovakouraisesti. Partioveneet kaasuttavat kumiveneissä olevien pakolaisten läheltä, ja kohti partioalusta pyrkivää kumivenettä työnnetään partioaluksen kyljestä loitommaksi. No ne pyrkii laittomasti maahan! Mikä ongelma siinä on? Ei. Rajavaltioista laitokset vakuuttaa, että suomalaiset rajavartijat eivät näin toimisi. Ei tietenkään toimi, kun ne auttaa kantaa niiden vitun matkalaukut Suomeen. Kyllä ne sen verran aivovammaisia suvakkeja on. Niin kuin suuri osa meidän eduskunnastakin. Raja- ja merivartijamme toimivat Frontex-operaatiossa operaatiosuunnitelman mukaisesti noudattaen kansainvälistä meidän merioikeutta sekä Geneven sopimuksia. Nämä ovat ihan toimintamme perusperiaatteita. Rajavartiostolaitoksen viestintäjohtaja Kati Lepojärvi kommentoi Iltalehdelle. Täydellinen aivovajaisuus. Suvakkius on tarttunut niin syvästi sen aivokapasiteettiin, ettei mikään toimi enää siellä. Ne kaksi aivosolua, mitä siellä on, ei lyö kellään noista vitu suvakeille kipinää. Kreikka johtaa operaatiota. Isäntävaltiona Kreikka johtaa operaatiota. Kreikka ei voi kuitenkaan käskeä operaation osallistuva henkilöstöä toimimaan muutoin kuin operaatiosuunnitelman edellyttämällä tavalla, Lepojärvi sanoo. Operaatiosuunnitelmat eivät Lepojärven mukaan ole julkisia asiakirjoja, joten niiden yksityiskohtia ei voida avata. Eurooppalaista raja- ja merivartiostoa koskevan asetuksen 39 artikkelissa on kuitenkin kuvattu tällaisen operaation sisältö hyvin. Asetuksen mukaisessa operaatiossa huomioidaan muun muassa perusoikeuksien kunnioittaminen, Lepojärvi kertoo. Lepojärvin mukaan rajavartiosta laitoksessa on tulossa vielä tiistaina iltapäivän aikana ulos yksikön päällikön Matti Pitkäniityn videobriefi, joka liittyy nopean rajainterventioon käynnistämiseen. Suomen siihen liittyvien kyykkyyssitoumuksia muihin suurta yleisöä aiheeseen kiinnostuviin seikkoihin. EU:ssa jäsenvaltiot vastaavat ensisijaisesti ulkovarojen turvallisuudesta. Tarvittaessa unionin apu jäsenvaltioille kanavoidaan Euroopan raja- ja merivartiosto Frontexin kautta. Tämä on useimmiten teknistä ja operaatiivista apua. Rajavartiosta laitos osallistuu Frontexin operaatioihin vuosittain 15-20 henkilötyövuoden panoksella. Tällä hetkellä rajavartiostolaitoksen henkilöstö on muun muassa Kreikassa, Italiassa, Belgiassa, Bulgariassa ja Albaniassa. Operaatiossa toimitaan aina operaatiosuunnitelman mukaan. Perusoikeuksia kunnioitetaan kansainvälisen oikeuksien edellytysten mukaan. Frontex laatii operaatiosuunnitelman yhden sisämaation kanssa. Rajavartiostolaitos osallistuu tällä hetkellä Kreikan operaation 14 henkilön yhden partioveneen voimin. Äkillisessä rajaturvallisuustilanteessa jäsenvaltio voi pyytää Frontexilta tukea rajaturvallisuuden hallintaan. EUlla on käytössä 1500 henkilön nopean toiminnan reservi. Suomen osuus tästä on 30 henkilöä. Frontex ja Kreikka laativat operaatiotulman. Tämän jälkeen Frontex esittää resurssipyynnön muille jäsenvaltioille. Suomessa rajavartiostolaitos vastaa pyyntöön. Kreikan pyyntö on kolmas kerta, kun mekanismia käytetään. Rajavartiostolaitos ja Frontex ovat säännöllisesti harjoitelleet nopean rajainterventioon käynnistämistä. Jäsenvaltioilla on velvollisuus osallistua Frontexin nopean toiminnan reservin toimintaan sekä vuonna 2020 sekä vuonna 2021 perustettavan eurooppalaisen pysyvän joukon toimintaan. Suomessa rajavartiostolaitos kantaa päävastuun joukkoihin osallistumisesta. Operaation osallistut henkilöstö kootaan maa- ja merirajalta sekä rajan ylityspaikoilta. Suomi irti EU:sta, laittomat ulos, rajat kiinni. Mikä siinä nyt on niin vaikea ymmärtää? Se koronavirus ei todellakaan ole mikään vitu leikin aihe.
Mä en niinku ymmärrä, mikä siinä on niinku niin vitun vaikea laittaa päähän sellainen asia. Tässä on se, mitä Suomenkin pitäisi tehdä. Kreikan pääministeri vastasi Turkin uhkaukseen. Sanon tämän nyt selvästi. Minkäänlaista laitonta maahantuloa ei sallita. Oikein. Kreikan pääministeri kertoi ilmoituksessa Euroopan unionin tilanteessa Kreikan ja Turkin rajalta. Kreikan pääministeri Kyriakos Mitsotakis kertoi Twitteristä maan rajavalvontaa tiukennettu, eikä laitonta maahantuloa sallita missään olosuhteissa. Merkittävä määrä siirtolaisia ja pakolaisia kokoontuu suuriin ryhmiin Kreikan ja Turkin maarajalle, ja heillä on aikomuksessa ylittää raja laittomasti. Sanon tämä nyt selvästi. Minkälaista laitonta maahantuloa ei sallita? Tiukennamme rajojemme valvontaa, hän twiittasi perjantaina iltapäivällä. Raporttien mukaan ensimmäiset siirtolaiset lähtivät liikkeelle Turkissa. Suomen sisäministeriön vahvistettua tietoa ei ole. Syyriassa kiihtyvän konfliktin ajautuneen Turkin viranomaiset kertovat varhain perjantaina alkavansa päästään syyrialaisia pakolaisia maan rajojen läpi Eurooppaan. Mikähän niinku järki tuossa on, että ne menee mittu 10 maan läpi, missä ei missään iso sota eikä mitään, ja menee vaan sellaiseen maahan, missä ne saa ilmaista rahaa. Uhkauksen toteuttamisessa tarkoittaisi EU ja Turkin solmimaan pakolaissopimuksen purkautumista, sillä Turkki on pidätellyt siirtolaisia pakolaisia etenemästä kauttaan Euroopan maihin. Oikein. Mitsotakis toteaa, ettei Kreikalle vastu Syyrian traagisista tapahtumista. Emme ole kärsiä muiden tekemiä päätöksiä seurauksina. Olen informoinut Euroopan unionin tilanteesta, hän kirjoitti Twitterissä. Suomen sisäministeriö sanoi aikaisemmin tänään, että ministeriön ei ole tullut vahvistettua viranomaistietoa siitä, että Turkista olisi avattu rajoja. Vahvistettua tietoa siitä ei ole, että Turkki olisi avaamassa rajansa EU-hun tai maahantulijoiden määrä olisi äkillisesti kasvanut. Suomen ja EU-maiden viranomaiset sairaavat tilannetta, kertoo sisäministeriön kansainvälisten asioiden johtaja Laura Ylivakkuri, kertoi perjantaina. Sisäministeri Suvakki, vihreä, aivovajaisuus, Oisalo. Mukaan Euroopan unionin jäsenvaltiot ovat valmistautuneet, jos tilanne jostain syystä muuttuu. Suomessa on päivitetty varautumissuunnitelma ja harjoiteltu. Olemme hyvin varautuneet, olemme harjoitelleet erilaisia skenaarioita. Mitään erityistä syytä ja huoleen ole. Ohisalo on niin, niin täysin jälkeenjäänyt ihminen kuin vaan voi olla. Ei voi muuten enää noista vihreistä ja vitu demareista ja näistä sosiaalistisista ääliöistä sanoa.